Nyt on lauantai ja ukkonen on tulossa. Täällä on ollut tosi semmoinen kostea ja kuuma päivä, 27. Siellä se nyt jyrisee jo. Ja nyt alkoi siis tuulemaan. Tää on ollut muuten ihan tuuleton päivä. Oikein hautovan kuuma. Ja tuolta se sitten nousee se ukkonen. Otin just sähköjohtoja pois ja vielä ei sada, mutta pitäisi ruveta kaatamalla satamaan. Se tekee kyllä hyvää, koska kaikki on niin kuivaa. Ei ole satanut sen jälkeen, kun nämä helteet alkoi. Ihan kuin nyt salama jo olisi näkynyt äsken. Omenapuut muuten kukki ja tääkin pensas kukki jo kauniisti. Omenapuu kukki kans. Joo. Siellä se nyt jyrisee. Mulla on vaan itselläni ikävä kokemus viime kesältä tosta ukkosesta, kun se löi tuohon lähelle, niin meillä lähti pala seinästä kiirti ja sain sähköiskun jalkapohjiin. Mä oon tähän nyt kasannut kaikki nämä pehmusteet, koska jos rupeaa kaatamalla satamaan, niin ne sitten kastu. Tänään on siis 25. päivä toukokuuta. Tilattiin tämmönen hiekkakasa, niin laitetaan sitä tuohon nurmikoleeseen, tulee se uima-allas sitten päälle. Perunamaakin kaipaa vettä, että se on nyt, saisi ruveta se sade tulemaan. Täytyy kuvata kohta, jos tulee kaatusade.